No niin. Tätä tehdään pitkästä aikaa videota, mutta mä oon noita sähköautosta tehnyt niitä videon pätkiä, niin vaihtelun vuoksi niin palataanpa vanhaan ja ajetaan välillä dieselillä. Meillä tuli tämmönen reissu tuonne Etelä-Suomeen ja valikoitu sitten autoksi tämmönen dieseli siihen reissulle. Ois se sillä sähkölläkin mennyt. Mutta se auto on muualla menossa. Huvikseen kävin lähtisä tankkaan täyteen ja nollasin noita mittareita, niin tämmönen ensimmäinen huomio kiinnitti tuohon toimintamatkanäyttöön, että ollaan tultu jo 50 kilometriä ja toimintamatka on pysynyt samana. Se näyttää koko ajan 1200 kilometriä. Jotenkin tämmöisenä nykyään ehkä voisi luokitella sähköautomieheksi, niin vierastuttaa se ajatus, kun se sähköauto näyttää niin paljon tarkempaan tuo, mutta toisaalta pitää ymmärtää sen, että eihän se, jos se on 1200 tuo range, niin on mitään merkitystä sillä yhdellä 50 kilometrillä, niin että eihän sitä pysty ennustamaan, että miten sitä ajaa. Ja minkälaiset kelit on. Että kyllä se on riittävä tuo range. Ja no se ehkä autosta huomataan sen, että motorilla kun ajoin, niin mä kattelin, että mikä se on se navigaattorista se matkavauhti ja otti 100 ja piti säätää sitten auton mittari 105, niin silloin mentiin 100, niin tuli sekin tarkastettua, että mikä se näillä renkailla on se oikea nopeus. Ja samallahan ne pystyy laskussa ottaa senkin huomioon, että niitähän tulee niitä kilometrejäkin vähän enemmän. En mä tiedä, että heittääkö se matkamittari vielä eri verran sitten. Kulutus on ollut nyt ajotietokoneen mukaan niin 5,4. Se on vähän nyt tippunut, kun ei enää olla motorilla ja tässä on talvin nopeusrajoitukset ja jonossa ajetaan ja samalla huomaa sen, että ei vakkarilla oikein osaa ajaa, kun sähköautossa on adaptiivinen vakkari, niin tässä ei olekaan, niin rupeaa nuo auton perät lähestyy sillä yllättävästi. Mutta kyllä siihen tottuu, kun tulee enemmän kilometrejä taakse, niin oppii ajeleen tälläkin autolla. Sinne, että en tiedä paljon tuo ajotietokoneen ja oikean mittari sitten heittää, mutta mä ajattelin, että jos muistaa, niin pitää tankata sitten ja katsoa nuo lukemat nyt ja laskea siitä, että pitääkö se paikkaansa. Mutta siihen mä oon yleensä luottanut, että ei se kannata niin pilikulleen kaikkia laskea.
Ja pitää vähän seurata että noita miten me pysähdytään ja miten tää muutenkin menee, että nyt ei ajatella yhtään sitä laattaushommaa, mennään oma viiliksen mukaan ja pidetään tauot silloin kun siltä tuntuu. Eikä tarvitse ajatella, että laturilla pitää se tauko. Sen, että en tiedä, että riittääkö tuo yksi tankille tähän reissuun. Että nyt on toimintamatka noussut parikymmentä kilometriä näköjään niin tuohon mittariin, niin jos se tuota mukaan nousee, niin silloinhan meillä riittää tää polttoaine koko reisulle. Että äkikseltä arvioin, että sinne 1300 kilometriä suunnilleen tulisi reisulle matkaa. Niin mukava sillään katsoa, että mitä meillä menee kustannuksiin tähän ja verrata sitten johonkin toiseen reissuun, että mitä se olisi tehnyt sähköllä. Mutta mepä jatketaan matkaa ja laitetaan sitten lisää videonpätkiä, jos jaksaa tehdä. Niin, että jos sitä ainakin lopussa jonkun YTV tekisi. Moro.